Joo, eli no niin, moro nyt ihmiset sitten. Ja... Eli tässä on nyt sitten tasan, niin kuin suurin piirtein tasan, no, noin vuorokausi on oltu nyt sitten ilman, niin kuin, oho, kaksi parista menee tuolla, niin kuin katolla, niin noin tasan vuorokausi nyt oltu sitten ilman saukuttelua. Vapen muodossa, nikotiinisissa keuhkoihin ja niin edelleen, hengittelyharrastusta ja tätä manuaalisen liikkeen tekemistä. Niin... Mitä sitten fiiliksiä nyt voisi sanoa? Ei ole mitkään kauhean hyvät tällä hetkellä. Että... Siis mun täytyy nyt siis tarkentaa siis se asia, että se vapetusmäärä, mitä mä tein, niin se oli aika, siis se oli aika massiivinen. Että ihan jatkuvasti siis mä niinku hengitin välittömästi ensimmäinen neuraasynäpsä, mitä tapahtuu, kun mä herään, niin oli se, että heti niinku naamari hengittelyä. Ja sitten tosi usein päivän aikana, kun mä makoilen nykyään aika paljon, niin sitten tulee niinku imeskeltyä vielä enemmän sitä sen takia. Niin se määrä siis, mitä mä tein, niin oli tosi suuri, niin se täytyy nyt ymmärtää tässä asiassa, kun mä lopetan tätä touhua. Niin tuo, mitä mä nyt voisin sanoa tästä? Ensinnäkin mä olen saanut nukuttua vaan semmosia tunnin, yksi tunti, kaksi tuntia pätkiä, niin kuin varmaan neljä kappaletta nyt tässä yön ja illan mittaa ja aamun mittaa. Ja sit kun mä olen herännyt, niin heti tekee mieli, niin mä menen auttaa sitä niin kuin mun laitettani siitä, mitä ei enää ole mulla käyttökunnossa, niin ottaa sitä heti siinä, ja eikä sitä ole. Ja kun mä koitan nyt tässä lopettaa, niin mulla tulee koko ajan se synapse niin kuin triggeröityä päästä, että mä tarvin sitä, että nyt täytyy pitää hengityspaussi. Niin kuin koko ajan se triggeröityä se synapse, ja en mä voi tehdä sitä, kun mä olen lopettamassa. Siis, ja sitten kun mä olen heräillyt, niin mä olen koettanut pelata sitä Everspace 2 niin paljon, kun mä vaan kerta kaikkiaan jaksan, ja niin mä olen tehnytkin. Että mä saisin ajatuksia edes vähän jonnekin muualle, vaikka siinä pelatessakin tulee heti sitä synapsea, että nyt täytyy hengitellä. Että siis se mitä mä nyt voisin fiiliksiä siis sanoa, niin en mä tiedä, onko fyysisiä oireita nyt kauheasti, henkisiä, ehkä ärtymistä alkanut tulee vähän lisää. Ja sit niin siis se, että koko ajan tekee mieli hengitellä. Ja saavuttaa menemään, siis melkein ihan koko ajan tekee mieli, siis tää ei oo kauhean mukavaa näköjään tää lopettaminen, mut mitä mä odotin? Siis mitä mä oikeesti odotin? Siis totta kai se nyt tekee koko ajan sitten mieli, mutta se kysymysmerkkihän on se, että kauanko tää vaihe nyt sitten kestää, että tekee koko ajan mieli, että kauanko tässä joutuu niinku tästä kärsimään. Niin se jääkö nyt sitten kysymysmerkiksi ja mietittäväksi, mut tämmöset fiilikset nyt sit tähän väliin. Että tässä meikäläisen lopetusoperaatiossa, että mä toivon tosiaankin, että nämä fiilikset tämmöiset, että koko ajan tekee mieli saukutella, niin ei kestä kauhean montaa päivää. Tai muuten alkaa olla aika vaikea olla ja syö miestä ja koittelee miestä, mutta mä olen päättänyt lopettaa ja niin mä myös teenkin kaikkea hyvää kaikille.